camion un po' più peso. Ja siellä oli kaikki. Kuinka kuipautu seinällä? Niin. No jaa, joo. Ja kyllä tikku löytyy. Mitä se on semmonen seinä? Mikä kauhean puhdas tiskiharja. Jos siellä onkin se tikku jo siivottu, niin ei mikään ihme, niin. Se on vähän mutta. Silloin kun mentiin alaliikkeen kanssa, mentiin tonne Sundsvalliin. Mikä tää oli tää Ruotsin niin, leirille, joo. Niin silloin mentiin. Joo, nyt on palannut rakkuloille jo. Näyttää niinku se apit.